Morjesta päivää, hyvä kaveri. Meikäläinen on Timppa ja tää on sitten kauhukarttaa Timppa tyyli Minecraftin juttui. Ja otetaan tää kaveri täältä ylhäältä. Tässä neuvotaan, että siellä ylhäällä on jotain tärkeää. Ja se pitää laittaa luultavasti tähän, koska on samat värit, kyllä. Ja tästähän lähteekin sitten kuulema yksi parhaiten skriptattuja kauhukarttoja. Oi, mitä vitsiä. Sieltä tuli jotain silmiä. Ei. Jättäkää mut rauhaan! Mitä te teette? Ei! Come on! Ei, mihin mä joudun? What? Herätään ihan muualta. Ollaan jossain monsterin kotosalla ja ovi aukesi ihan itekseen. Tää on pelottavaa tämä. Mennään tänne käymään. Oi! Mitä hittoo? Mitä hemmettiä? Täällä tulee jotain ghosteja päin näköä. Ei oo kiva ollenkaan. Täällä on joku boksi, mikä on lukittu. Sielläkin on boksi lukittu. Kaikki boksit on lukittu. Joo, täältä ei saanut mitään. Ihan turhaan tultiin tänne ihmettelemään. Odotan tosi paljon kyllä täältä, mitä kaikkea kivaa täältä löytyy. Täällä on boksi. Hui, mitä hittoo? Kuka sä? Me pois, me pois. Mä menen tänne alas. Äkkiä turvaan. Ei täältä pääse minnekään. Ei oo kiva, ei oo kiva. No se vaan katos se kaveri. Okei. Okay. Mitä ihme ääniä kuuluu? Mitä täällä oikein tapahtuu? Avonaiset ovet on aina pelottavia. Täällä on joku paikka. Täällä on ihan turha paikka ilmeisesti. Täällä ei ole vaan boksi. Ja sekin on lukossa. Miksi kaikki on lukossa? Mua häiritsee. Ne on pakko mennä tänne avonaiseen oveen. Täs kivaa täältä löytyy. Ei tää on kiva. Tämmönen pikkuradio. Hyvä meininki täällä ja kello löytyy. Kivasti tehty kyllä nämä kaikki jutut. Ihan mahtavia. Don't feed after midnight. Älä syötä tätä kaveria sitten puolen yön jälkeen. Se oli vissiin muistaakseni Gremlinsit tai joku tällainen, missä oli semmosia pieniä söpöjä pörsityyppejä, semmosia tosi ihania tyyppejä, mutta jos niitä syötti keskiyön jälkeen tai jos niitä kasteli, niin sit tuli sellee mistä tuli kauheita mörkölle. Sen jälkeen ei kellään ollut enää kiva. Oletko toi varmaan samalla? Ui mitä hittoa! Moro, et sä ollutkaan niin kauhea. Sä vaan halusit antaa jollekin kukkasen. Ihana tyyppi. Oikein ihana tyyppi. Oi vitsi. Tää mitään mitkään sieltä. Okei. Se hirttäytyi sinne. Selvä, toi pikkuboksi ei toimi. Tää on crazy juttu. Vähän hienoa. Hetken, olis mä täällä? Mistä suunnasta? Tänne kun mä olin menossa. Joo, tänne. Noniin. No nyt löytyy kirjasto. Kirjasto aina. Ui vitsi. Toi ääni kuuluu jostain. Mut mitään ei näy missään. Hetken, mitä hittoo? What? Mut lukittiin tänne kirjastoon. Mitä ihmettä? Siellä siis muuttuu noin jotenkin nää jutut. Nyt mä pääsin täältä pois enää. Mitä? Mä sit menee viikkoa aina tässä kun leikitään. No nyt se taas vaihtuu. Tässä on joku juttu, että se vaihtaa sen kun menee tiettyyn kohtaan. Täältä ei pääse. Eikö joo, nyt pääsekin täältä. Ei, mitä mitä? Okei, mä en halua sinne enää koskaan takaisin. Se oli kauhea paikka. Hyvin evil meininki. Ketää? Aha, tää oli tämmönen, mitä pitää kerää. Mitä? Wow, hei, come on! Ja crazyks menee kyllä tää elämä. What? Tää palaa koko paikka. Mitä hitto? Miten mä pääsin täältä pialle? Eiks mun mennä tänne? En mä pääse tästä ulos. Toi on edelleen kiinni. Oi, putosin! Mitä? Apua! What? Ei. Tää on ihan kauhee! Otetaan kaktus mukaan. Ja vaan koska mä pystyn. Ihan kauhee paikka. Hetkinen, mitä? Mistä mä nyt oikein tuli? Se oli toi paikka, missä mä äsken riehuin. What?
Hei, mitä ihmettä nyt? Tähän niinku kiertää vaan. Onks mä käynyt nyt nää kaikki paikat? Vissiin mä kävin kaiken täällä. Sovitaan näin. Minä katson alakertaa, että mitä ihmettä. Yläkerta oli ihan sekani. Kauhean sekani juttu. Ha, täällä on jotain kavereita. Moro! Hui, mitä hittoo? Joku löi mua. Joku antoi mulle joku piiki. Mitä ihmettä? Siellä on vaanimassa tommonen hämis. Hui! Ai, mitä vitsiä! Mitä ihmettä? Ton saa varmaan ottaa tosta mukaan. Huhhuh. Tää on ihan kauhean kar. Huhhuh. Oikein hienosti kyllä tehty. Nyt tulee kyllä iso käsi tekijälle. On kyllä muuten niin mahtavasti tehty tää. Ja tosiaan myös Mojangin sanoo, että tää on tehty todella hyvin. Täällä on joku auto. Okei. Ollaan menossa ilmeisesti sisään. Te ette ilmeisesti halunnut herätä henkiä eikä mitään. Nää vaan chillailee täällä, nää kuolleet kaverit. Tapahtuuko mitä, jos painellaan namiskukkeleita? Ei, vissi, okei. Anteeksi, että häiritsin teidän keskittymistänne. Jatkan tästä matkaa. Täältä löytyy reseptikirja ja hamsterin ruokaa. Okei, katsotaan mitä tää sanoo. Tää sanoo, että täällä on kolme kappaletta jotain herkkureseptejä. En tiedä, tarvitseeko meidän jossain vaiheessa tehdä mitään. Ketä? Onko se joku pää olevinaan? Vai mikä ihme toi on? Tämä näyttää ihan siltä, että se pitäisi kerätä, mutta ei pysty. Nyt me ollaan ilmeisesti käyty sit kaikkialla jo vai? Sen alas ei vissiin päässyt. Mä haluaisin kyllä mennä sinne. Siellä on tosi kivaa. Mikähän ton saa auki? Ai niin, täällä mä en käynyt tuolla takana ollenkaan. Joo, se avasi sen alakerran. Nyt päästään varmaan sinne. Näin, hienompi juttu. Sieltä jatkuukin meidän seikkailut sitten. Mikä tää on? Moro moro, herra saatana. Oh shit. Ei oo hyvä! Ei oo hyvä! Ei oo hyvä, hei! Hei, tyyppi, hei! Täkkii karkuu. Tää kaveri ei osaa juosta! Vittu, mä oisin halunnut ton kirveen ottaa mukaan. Oi vitsi, täälläkin jotain kavereita! Kauan! Mä jäin jumiin tänne. Onks tossa sen pissaa sitten, kun se kaveri on jotain duunailu. Pääsis mä nyt pois täältä, hei. Jätiks mä nyt tänne jumiin? Onks täällä joku juttu, mistä pääsee pois? Oho, ei tänne olisi ehkä pitänyt mennä vai? No ei ollut paljon muutakaan chanssiä kyllä mennä mihinkään karku teille. Mitäs mä nyt teen sitten? Päästäks mun kaverin karkuun vai? Laitaks mä tän jonnekin vai? Hetken, siellä on nappu. Hienompi juttu. Sekin on lukossa. Se on lukossa. Tota ei saakaan tota kirvestä otettu tossa. Okei, halutaanko me nyt mennä sitten tänne, mistä se kauhean mörkö tuli? Ovi kiinni, kiitos. Siinä on kaveri ihan nakuna. Tää on joku kirjoituskammio. Tää pahoja asioita on käynyt täällä. Mua alkaa vähän jännityttää tää homma. Oliks tässä nyt tää? No täällä on jo. Tässä Coexiting Dimensions. Ei tää kertoo jotain ulottuvuuksista. Tosi pitkää tarinaa ulottuvuuksista. Lyhykäisyydessään tää kertoo, että täällä talossa on jotain ihmeellisiä relikkejä, jotain, mitäköhän se mahtaa suomeksi olla, kuitenkin tämmösiä esineitä, jotka pitää laittaa sitten oikeeseen se din-din-din-din-din järjestykseen, oikeaan järjestykseen, ja se voi avata sitten portaalin näiden maailmojen välillä. Eli tää niinku tutkii niitä erilaisia maailmoja, ja no monsut on ilmeisesti tullut sitten jossain ihmeellisestä maailmasta, ja voitte lueskella tuossa omaa tahtiin sitten näitä juttuja. Mutta näin niinku lyhykäisyydessään, että ollaan nyt etsimässä ilmeisesti jotain portaalia, mistä päästään käymään siellä kaverin luona sitten.
edelleen lukossa. Mä ilmeisesti lähden sinne yläkerran puolelle sitten vai? Enkä myy tehdä. Painan uudestaan. Aha, katos joo, toi menee kiinni, toi nostaa tolleen. Mut miten tänne pääsee? Tuonne mä halusin kyllä käydä. Eikö onks toi ei oo sama boksi. No, mennään yläkertaan ihmettelemään, että... Mitä? Onks tänne nyt tullut jotain uusia juttuja? Ai, tässä on tää! Tänne pääsee tämmösen. Noni. Voidaan ihmetellä, mitä täällä... No, täälläkin kaikki lukossa. What? Eikö tänne pitänytkään mennä? Kauheat ääniä kuuluu ainakin jostain. Täällä on ovi. Pääsee ylös. No niin, mahtavaa. Joo, tästähän jatkuukin matkamme. Tää, siellä oli joku kaveri. Katosko se kaveri vai mikä siellä oikein on? Oliko oli jänskä juttu? Mikä tää? Onko täällä joku pointti? Ei kai. Niin, se on semmonen, kun... Tietäksä, kun semmosia pitkiä halkoja, ei siis halkoja, vaan pitkiä puita on päällekkäin, niin sitten ne sidotaan semmosella, että ne pysyy nätisti. Hyvä, toivotaan olla joku semmonen sydemi. Ui vitsi. Pelottavaa pilvi hyökkää kukkuun. Ai, se satuttaa ikävästi. Professori Dr. Victor lukee tossa. Ui, mitä? What the? No mitä sä nyt riehut siellä, hei please? Älä nyt rupee, hei. Siitä siis pääsi toi, ilmeisesti tossa oli kaveri, joka pääsi irti. Tässä on toinen koe. Se pelottavia kokeita tekee täällä. Tää Victor. Eiks Frankensteinin tota se tyyppi, joka... Frankensteinin loi, niin se oli mun mielestä kans Victor Frankenstein, sen nimi. Tää on ilmeisesti pikkasen nyt sen kaverin juttuja. Näitä ei saa kerättyä. Mikä tää? Siit sai tommosen uuden relikin. Joo, nyt mulla on ilmeisesti kaksi relikkiä. Tää on relikki. Ja tää on relikki, nää muut on sit jotain ihan randomkaan. Ei, tää on kaksi relikki, joo. Otas nää tänne kauemmas ja tästä hamsterin ruuasta mä en tiedä, että onkohan se nyt hyvä vai huono. Mennään äkkiä. Noniin. Mitäs täät löytyy? Ai. Niin ei varmaan kannattais mennä tonne noin. Hetkinen, tässä on niinku nää, että jos ton laittaa tonne. Tän sinisen laittaa tonne. Tän laittaa tonne. Sitten puuttuu enää punainen ja keltainen. Täältä löytyy boksista diary page. Okei, jotain siis on jäänyt vielä löytämättä. Tää oli tää pikkuradiopaikka. Tuolla täällä vastapäätä oli toi kaveri. Jotain tästä nyt löytyi lisää. Jotain on jäänyt tsekkailematta. Tuolla oli kato tollanen ylhäällä. Joo. Okei, oli jäänyt sekin tekemättä. Yläkerta on katsottu kokonaan, alakerta on katsottu kokonaan. Ei ole löytynyt punaista missään. Nyt ollaan täällä ihan alhaalla ja täällä ei ole oikeastaan mitään muuta paikkaa enää tsekattavana kuin toi boksi tuolla. Ja en saa sitä auki millään tästä kulmasta. Tästä ei saa läpi. Mä en tiedä, miten tää avataan toi juttu. Jos mä menen tänne puolelle, niin toi menee kiinni. Mutta toi taitaa olla edelleen kiinni, enkä mä pysty tästä pikkurakosesta tonne iskemään millään tavalla. Mä en edes näe sitä boksia tossa. Ja vaikka kuinka yrittää, niin ei se osu siihen tästä. Ton pystyy avaamaan. Tonne en tiedä miten pääsee. Ja sit näillä oli tämmönen Keessar-niminen hamsteri. Ja se tuli tosi sairaaksi yhtenä päivänä. Ja sit se äiti antoi sille jotain hyvää herkullista lääkettä, mikä teki sen tosi oudoksi. Ja se on nyt siellä ylhäällä se viilotti kaveri, mitä ei saa syöttää ollenkaan enää keskiyön jälkeen. Sitä ei saa päästä missään nimessä pois sieltä. Ja tää vaan toivoo tän päiväkirjan kirjoittelija, että se tulee piakkoin sitten normaaliksi. Ja tosiaan, mua nyt vähän ihmetyttää, että missä se punainen on. Tää on tosi kiva kallo.
Sehän seuraa mun liikkeitä. Tai ainakin yrittää sen verran, kun pystyy. Tosi kiva kallo. Täälläkään ei ollut mitään herkkua. Täällä oli tää mistä päästiin tonne yläkerran puolelle. Täälläkään ei ollut vissiin sitten sitä... Hetkinen, mikäs tää? Miks tää on laitettu tämmönen? Se oli varmaan kirjastossa. Vähän niinku kirjojen varten, että voi sieltä ylähyllytä sitten käydä hakemassa tavaraa. Mutta, missä on punainen? Missä on punainen? Ui, mitä? What? Hei, siellä on punainen. Hei, mä löysin uuden paikan. Ei oltu täällä käyty ollenkaan vissi aikaisemmin. Vitsi, tää on siistii setti. Siis tosta tultiin ylös viimekskin. Ja sit tuolla oli sitten se ylösmenoreitti. Ja nyt meillä on kaikki, mitä tarvitaan. Ja tuolla tulee toi ikävä juttu. Nyt pitää mennä äkkiä tänne sivuteille. Noni. Juokse poika, juokse. Noni, hyvä. Tänne. Ei. Ärsytyksen multi huipentuma senkin pilvi. Come on, yes. Antaa sen nyt ottaa uusi. Sitten mennään tästä tänne. Näin. Eli nyt meillä on kaikki, mitä tähän tarvitsee. Toi tonne ja tää tänne. Sitten palvotaan täällä näin epäjumalia ja saadaan portaali päälle. Kuulin pasetti. Kuulisetti. What? Missä me ollaan? Jaha. Herättiin sitten. Omasta kodista kauhean oli painajainen. Keksiä löytyi täältä näin. Oho. Olis tää oikeesti tämmönen? Oliko se vaan painajainen? Nyt ei täällä alussa ole näitä pahiksiakaan missään. Jaha, ja tässä on vissiin kartan tekijät. Thank you for playing. Joo, eli tää oli pelkästään tämmönen kauhu uni. Painajainen. Ja tähän näihin kuvia tunnemme jätetäänkin sitten tämä kartta. Oli ihan mahtava kartta, kyllä hienosti oli tehty. Tykkäsin hirveästi.